Mun ensimmäinen kokemukseni Kanneltalosta oli tämmönen mua tosi tosi paljon mukavia muistoja herättävä asia. Maksuttomana maanantaina puoli tuntia ennen esitystä rupesi massat valumaan. Katsomotilaksi saatiin koko Kanneltalon aula. Henkilökunta kertoi mulle, että aulassa oli 400 henkeä. Minä seisoin siellä kaikkien ihmisten keskellä tuolin päällä. Palaute oli sellainen, että oli ihanaa, että heidän kaupunginosassaan ja meille tuotiin tänne tämmöinen niin kuin yhteinen tapahtuma.